Terve taas YouTube ja tänään mä esittelen tämän mun huoneen ja silleen niin aloitetaan, eli tästä tullaan tänne sisään. Tuossa on mun jalkapallokalenteri, siinä on hienosti Ibrahimovic, koska nyt ei ole maaliskuu, siinä lukee maaliskuu ja sit siinä on kylpytakkia ja sänkyä, minä nukun tuolla ja tuolla nukun pikkosisko. Tuolia, missä mä pelaan ja istun. Pleikkari, siinä on yksi pleikkapeli, telkkari. Siellä on jotain ihme rojuna, pleikkariohjaimet, lätkähanskat, mun vanhat kuulokkeet, tässä on mun uudet nuo keltaiset, ottakaa. Tässä nää keltaiset on mun uudet kuulokkeet ja toi valkoinen laturi. Tämä on ehkä minä kuva, eli tabletin. Afrikan tähti, sählykypärä ja joku ihme jalkapallokirja, lätkähanskat, sukat, tuolla, se on sukat. Tässä on joku ihme juttu. Ja silleen, ja tässä on jotain rojua, joku palapeli ja paristoräppä ja kirjaa, sinua yksi ja, mutta ihan sama ja heippa!